24MXXR Moto ja Slipscore. Ei, kato, jos oikein tarkkoja ollaan, niin tänne jäi vielä paljon. Ei se mikään. Kaatakin sinne purkkiin loppuun vaan. Tässä on palautuskuori, mihin pystyy palauttamaan. Ja nyt on se sille, että mun osoitetta näkyisi tolleen. Tämä on näköjään. Helsingissä XR Moto, kun se on vaskanokka ja... joo. Mutta... tämä oli, jos on näin vähän pienempi näköisi, kiva boksautella. Vegas koskikin mun osoite. XR-moto liikkeessä kirasi, joo. Pitkät sukat. Nikon 3 alusasu. Kauluri ja sadepuku. 168 euroa. Sitten täällä on nimessä jotain lisää. Joku niin, palautuslomake. Tuskaa siihen myöhemmin. Tuolla on jotain. Ajattaa vaikka se. Tuolla on jotain. Ja tuolla on jotain. Tuolla oli ne sukat. Niitä on 3 kappaletta. Sitten siinä se alusasu. Näköjään näyttäisi olevan IXS-merkkinen. Ja kas on hoivi, kauluri. Meneepä se muuten pieneen. Ja sit täällä on se... sadepuku. Aikas hetkes paussille. Berlin-merkkinen sadepuku. Mut pieni kauko. Hep. No niin, joo, eli purettiin ne paketista. Aluspuku on tämmönen IXS-merkkinen. Ja tämän kun avasin, niin huomasin, että käyköhän saa vaikka munatkin esille, jos kahtoo. Mikä on ihan selvä reikä munillekin. Vai saaks tänne? Kyllä, ihan selvä tämmönen kassien viirennys, jos niihin tulee liian kuuma. En nyt sen enempää mennä pukeen aika, mutta näytän nyt tälleen pikaisesti. Sekä kiisän kaussilla. Sitten 3 kappaletta tämmösiä julmekon pitkiä sukkia. Eli siinä on hyviä tämmösiä vähän viileä keleillä. Tietysti 2 kappaletta per paketti. Niin kuin mä sanoin, minä Sanne oli sukat. Siinä on kaulahuivi. No, siinä ei ole mitään sen enempää kerrottavaakaan. Mut se, miksi mä nyt periaatteessa näitä tilasia, että tuli vähän liikaa, on taas se, että ostin tämmösen sadepuvun. Koska tarkoituksena olisi vielä mennä työpaikalle kiinni. Tämä piti olla M-kokan, miksi kannattaa niin julma kuin isolla? Kyllä kaikki lukee M. Tämä on Beerin merkkinen. Niskas on heijaskin nauha. Muuten kannattaa olla aikalaisena musta. Tietysti näin kulvia laittaa. Kaikki ajovaruskeikä ja tämmösiä. Tietysti tähän vielä. Tämmiä saa käydä vielä pukettua, kun mulla on vaatteet päällä. Aloitko kun en jäkki. Alkaa sen enempää. Hei, kuulin hikon pitkässä metsänä. Alas. Koska tää on keskelty strata. Vähän lämmintä vaaretta ja kaikkea muuta kivaa. Ai, tossa on vielä nauha. Vittu, nää jalat on aika julmeta. Niin, ne tein sitä mitään ne saappaat. Niin ne olis oikeastaan aika saappaiden päälle jotenkin vähän. Ja sit tällä kiristää ne. Ja koska musta on muotiin, ei saada mitään muuta väriä kuin mustaa. Ja se on pimeällä hyvä. Hei, ole aika kiinni. Tää on joku
Pussi hos valmis. Yhdessäkäs vielä puteutuksi. Onko se, en mun hukkaa, se on miekin poksis hukkutimut. On muuten tiukka kamera, ai niin. Ei se muuten ole mitään sellaista löysennissukkua tuohon vyötäröllekään. Jollu vaan saa koskenut aina. Mikäs nyt olla törkissä, mikä veteen ulkosäinen? Eihän se mikään heijaskimi ole. Ulkon niskas, joka on nyt tietysti hukkuun takana, mutta... Ei oo muita. Kyllä ne. Oli se, kun kyllä kuitenkin tässä syksyllä, että sadekkelee ja lämpisiä päiviä, niin... Jos pysyis vähän kuivempana. Jos on kysyis. Ja kyllä varmaan hommakin joku heijasti liivikään joku muutosta. Muska ja syksy ei ehkä paras yhdistelmä. Mutta koska muska on 5.5. Okei, okay, katsi siinä. Niin kuin sanottu, kuvatti sinne. Niin siellä on sukat, jokaisessa kammassa oli. Ja... kuvitellaan, että jalko on tossa, niin kyllä se aika pitkälle kulee, että... Olisikinhan ehkä noin... No johonkin tohon kohta se kulee. Tommonen. Pittovarkinen sukka, että... Taita pois. Joo, elikäs tommosia kärkää. Ensi kerrassa en tiiäkään. Ja käkä video, tai siis ylipäätäs video, joka on odotettu pitkän aikaa. Niin yksi, kaksi, kun se ahaa elämässä. Hei, miehän kee muukin videon käskä. Me purkaa keskikoneessa puhkaat. Niin kun huomattu, mulla on kaveri kylässä samalla. Niin... Ensi kertaa sitten, joka on varmaan vuoden päästä, joskus se jouluna. Mutta ei muuta, ei kummempaa. Näihin kuviin ja kunnelmiin nähdään. See you.